Herratasessus Jimyks täällä taas. Ja nyt pelataan vähän Ranked Soloa. Joo, pitkästä aikaa on kahta, että olikohan 3 vuotta, kun mä olin viimeksi pelannut tätä Rankedia, niin okei, mä en testaa. Mä oon Platinum 3, mutta olin mä viime seasonilla Champi. Mutta tää on aika uusi season. Onpa vielä hirveästi. Tosta sormet naksuu. Joo, no näin. Katsotaanpa mitä tästä tulla. 3 vuotta sitten mä katsoin sitä videota. Se oli kuvattu Chapter 2 Season 4, niin oli meille ihan ok silloin kymppäin. En nyt tehdä videoa. Ja se kuodi tästä lähtee. Aina nykyään parempi kuin silloin. Yllätyin, että mä olin silloinkin joskus varmaan 9-vuotiaana yhtä tai niin hyvä, en ois uskonut. En mä muista miten se on. Kyllä mä ajattelin, että mä olin ihan botti. Kyllä mä sanoinkin siinä, kun mä ihan botti. Mä en oo omasta mielestä aluksi siinä, mutta ihan botti. Toivottavasti mä pääsen tuohon. Onneksi. Tulee joku ampuu. Niin, tässä on viha. Okei, tää oli ihan paskana. Jäi. Tui! Ja mä lähden kohta pois. Kohta. Toisaalta tekis meni. Ja vitsi. Siellä oli medkitti muuten siellä äskeisessä paikassa, kun mä tappoin sen vihun. Vittu se on se snipu. Okei. Hah! Ei muuten lennä sinne asti. Ei muuten salattu. Ja mä lähden vaan pois. Tuntuu, että mulla ei mitään chanssia näillä HP-llä saavista. Mä menen tuolla joku rakennus tänne. Tästä tulee sellainen netkitti aina. Eipä siitä pandakasta sen enempää. Kaksi bottia tapettu. Oliko saman tasoisia kuin minä ennen? Uijumaa sieltä se. Okei, mä otan kyllä ton. Viette mun sydän pysähti, kun se äijä ampuu mua snipuun. Onneksi mulla oli kuitenkin sen verran HP, että mä en kuollut ekasta. Jos muuten ketuuttanut koskaan ekaa. Hei, juhu. Niin se meni. Jaa. Ai siivoihin ja yömään. Mitä mieltä ootte? Haluatteko Forttimaan tekemistä? Mä pidän vaan kunnon flippia tosta vai? Au. Eikö oikeesti? Aika hyvä. Ha, paska.
Ampuu botteja joku äijä aina. Tekis niin mieli mennä kahtoo, että onko sillä oikeeta äijää. Tiedä kannattaako nyt ottaa riski. Ei vittu, toi voi olla se just toi äijä, joka on tuo. Siinähän se on. Onks toi botti vai? No ei kylläkään nyt botteja on. Aha. Paitsi sitten miksi se ampuis? Voi vittu mä menen puskeen toi. Ette nyt juokse pois. Oikeesti vittu jos toi lähtee karkuun. Tuolla oli se toinenkin äijä. Ok. Tässä voi olla joku parempi. Mistä se ampuu? Mä en noita luutteja uskalla ottaa. Joo. Okei, mikä tää muu aini on tällä asialla? Okei, toi on lovi. Meillä on toinen. Ei mitään hajua, miten hyvää tän pelaa. Näettekö miten paska aini mulla oli tällä Super Striker AR? Jos mulla olisi nyt tossa ollut skari, ei todellakaan tullut sitä paskaa. Jumalauta, kun mä menen kuolla tolle. Mitä on mahdollista? Mä pidin kunnon missoitteeksi. Mä oli täällä Forekastin toi. Niin häpeä nyt, kun mä menen sen kuolla tolle. Mitä vittu on mahdollista? No en mä kuullut, se on tärkeintä. Mä testaan tätä. Musta tuntuu, että tää ei oo joku hyvä pelo. Musta tuntuu, että mun raksat vetelee viimeisenä. Onko mun luodit kyllä puha? Vittu mikä ei.
Joo, sä tuut mun boksiin. Joo. Semmonen Eminemi siellä. No, kyllä mä plussasin top 12 ja... Joo. Kohta Diamond. No naut. No niin. Nyt ollaan taas uuden pelin parissa. No tosiaan melkein tuli tuo Diamond 1 tosta. Hyi helvetti. Aijaa, se on vaan pottu. Saa sitä silti varu. Ei saakaan, kun mä haluan siitä tappaa. Hyi. Tää emme sitten tappua saa. Aseen. Vittu kun se potti alkaa. Ahaa. Etpä arvannut, että minä tulen täältä. On totta. Ui! Eikö sillä oo aseet? No olihan sillä, mutta ei se pelata osaa. Vitsi kun on yksi haulka. Eikö vittu AR-luot? Tää on vähän huono silloin. Mulla on pieni epäilys, että se on tuolla. Mä ootan vaan, että toi alue tulee. Tämä tapaus. Jostain mentiin. Olenkohan mä aika tyhmä tässä? Että mä vaan päästiin sen niinku varmaan menemään. Oottelin sitä joku vittu 10 minuuttia ja sitten vaan huonoin mennä. No olipa nyt taas järkeä. Olen varmaan nyt viiseestä varmaan. Ei jumalauta. Se on kyllä viisas poika. Todella viis. No en mä pora alueeseen, mutta ei tässä on paljon mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Mä oon ihan semmonen, että mä haluaisin tapella, mutta... Ja sitä ei tiedä, onko sitä mitään hyötyä. Kun voi vaan kuolla. Missä tää toinen äijä?
Mitkö mulla olisi vaikka täydet hoopat? Okei, mun raksat loppu. Sitten sä tuut selkään, joo. Eikä näistä kumpikaan ollut se, jota mä jahtasin. Yeah! Diamond! So like a diamond. So like a diamond. Joo. Seuraavaan. Noniin. Tonne noin. Kahtoisen 3 vuotta vanhan videon, niin siinäkin mä laitoin aina autoronin päälle, kun mä ländäsin, niin kyllä mä nykyäänkin laitan aina tosta autoronin. Sitten voi tyytyväisenä ländätä. Älä jaksa! Mitä? En sano, että tuo oli mitenkään sairas klutsi, mutta kyllä tuo nyt aika tärkeä oli ainakin tän pelin suhteen. Voitko käydä kokeilemaan niitä vielä tappaa? Oliko se vähän lähellä? Ehkä. Ehkä ei. Miten se ajattelee? Oli sillä ainakin varmaan ne tunne, että nyt mä saan tän, kun mä hittasin tähän näin paljon, mutta ei se ole. Tän päivän pelit on mennyt ihan hyvin sinne. En oo kuullut ländin, kun aina kuolen. Kyllä mä joka kerta selviän. Kyllä mä joskus selviän, joskus ei. Se riippuu päivästä ja tilanteesta. Mutta näkee sellainen päivä, että kyllä se lähtuu. Kyllä se lähtuu se peli. Se tuo mieli. Kyllähän se pitää. Käpi ottaa. Mä en oikein soolosta tykkää hirveästi. Tää on vähän... Joo, tää ei oo mitään ihan mun lemppari. On tää ihan ok, mutta kyllä mä ehkä eniten tykkään duosta näistä. On tääkin ihan kivaa tälleen, kun saa puhua niinku teille niin yksi ilman, että saa höpöttää. Tää on kyllä aika tylsää. En takia jaksanko edes pelata. On, ei vitsi, mitä mä teen? Mä en vaan vedä tota ja... Tosta no. Lopperkin olisi tietysti hyvä, mutta... Mä otan no joo. Vitsi, että mä menen näiden kimppuun.
Ai. 12 HP:ta. Kyllä ärsyttää. Noniin. Mä en oo käynyt tuolla, niin mua kiinnostaa aika hirviästi, että minkälainen se on. Ja no itse asiassa ihan contentin vuoksi. Mennäänpä tuonne. Mä en tiedä tietääkö tota kaikki, mutta toivottavasti se oli tuolla. Mut ihan varma. Toivottavasti. Tossa vaan... Ei saakeli, että sen tulee äijä. Tuleeko nää kaikki mukaan? Jos nää kaikki aikoo tulla sinne messaan, niin tää on kyllä. Kun jumaleissa, niin en mä oo menossa sitten tonne just. Tänne ei oo välttämättä päässyt kyllä kukaan ennen mua. Voi että. Toivottavasti tänne oikeesti ei tänne varmaan oo tullut ketään. Joo. En tiedä kyllä, tietääkö kaikki sen ruudun toisella puolella tätä mestaa. Tää on tämmönen salainen luola. Luola täällä mapin sivulla. No että ihanko mä olisin nähnyt askeleen. Niin vitsi, eikö se tullut koko paikasta aurattu. Mä jotenkin uskallut tulla täältä ulos, kun musta tuntuu melkein 100% varmuudella, että se ulkona odottaa jotenkin. Tätä just mä tarkoitin. Ei vitsi. Mä arvasin tän. Ai. No joo, oiskohan siinä tältä kertaa, niin... Joo, elikkä se ois sitten moi moi!